Hyvää sunnuntaipäivää ja tervetuloa mukaan tähän Harjavallan helluntai-seurakunnan ensimmäiseen nauhoitettuun kokoukseen. Minun nimeni on Raija Matliin ja juonnan tämän kokouksen. Näin poikkeustilanteesta johtuen ajattelimme, että olisi mukava viettää hetki yhdessä laulujen ja sanan merkeissä. Useat meistä olemme varmasti kokeneet tietynlaista ikävää, kun emme ole voineet tavata ystäviä seurakunnassa ja yhteyden kokeminen on jäänyt puuttumaan. Jotkut meistä ovat eläneet tänä korona-aikana kovin eristyksissä, vain lähimpien perheenjäsenten seurassa. Kaikki varmasti odotamme aikaa, jolloin voimme kokoontua taas vapaasti ilman rajoituksia. Lohdullista kuitenkin on tietää ja tuntea, kuinka Jumala pyhän henkensä kautta on meidän kaikkien kanssa ja rukouksin voimme muistaa toisiamme. Aloitamme tämän tilaisuuden yhteislaululla, joka löytyy hengellisestä laulukirjasta numero 128, Kasta mua hengellä helluntain. Esilaulajana toimii Toivon sävel ja yhteislaulun jälkeen Toivon sävel laulaa laulun Isä taivaan sua kunnioitan. Tänä päivänä vietämme helluntaita. Silloin opetuslapset saivat pyhän hengen, niin kuin Raamattu sanoo, ja kun helluntaipäivä oli tullut, olivat he kaikki yhdessä koolla. Tämä kohta löytyy apostolien teon toisen luvun alusta. Jeesus oli luvannut opetuslapsilleen pyhän hengen, puolustajan, joka johdattaa kaikkeen totuuteen ja kirkastaa Kristusta. Helluntaipäivänä, kun opetuslapset olivat koolla, tuli yhtäkkiä humaus taivaasta kuin tuulispää ja täytti koko huoneen. Kaikki tulivat pyhällä hengellä täytetyiksi ja alkoivat puhua vierailla kielillä. Pyhä henki vaikutti opetuslapsissa ja ihmiset luulivat, että he olivat humalassa. Pietari astui esiin ja kertoi, että tämä oli sitä, mitä profeetta Joel oli ennustanut jo kauan aikaa sitten. Pietari saarnasi evankeliumin sanoman Ihmiset saivat piston sydämeensä ja paljon ihmisiä, noin kolme tuli uskoon tuossa tilanteessa. Pyhä henki vaikuttaa monenlaisia asioita. Hän antaa voiman ja rohkeuden kertoa Jeesuksesta, kuten hän antoi opetuslapsilleenkin, kuten siellä apostolien teossa kuvataan. Hän on totuuden henki, joka johdattaa kaikkeen totuuteen. Tulemme tuntemaan totuuden Jumalasta ja Jeesuksesta. Ja hän tekee meidät eläviksi, kuten Hesekielin kirjassa sanotaan. Eläviksi niin, että ymmärrämme Jumalan merkityksen elämässämme ja voimme kokea mielenmuutoksen. Itsekästä tuleekin muita huomioiva, ahneesta tulee antelias, kova sydämisestä tulee lempeä. Toisin sanoen, ihmisen sisin muuttuu. Pyhä henki antaa rauhan sisimpään. Pyhä henki vaikuttaa myöskin ihmeitä tapahtuvaksi täällä maan päällä. Suurin niistä ihmeistä on, kun ihminen saa tulla uskoon, antaa elämänsä Jeesukselle ja hän muuttaa meidän sydämemme. Pyhä henki on meidän puolustajamme, apumme ja opettajamme. Ja hän on kanssamme arkipäivän keskellä ja todistaa, että olemme Jumalan lapsia tänäänkin saamme pyytää, Jeesus, tule sydämeeni ja täytä sinun rauhallasi. Rukoillaan yhdessä. Kiitos taivaallinen Isä, että olet tässä hetkessä kanssamme pyhän henkesi kautta. Sinä näet sydämemme ja tiedät asiamme ja tarpeemme. Kiitos Jeesus, että saamme pyytää johdatustasi ja siunaustasi elämäämme Jeesus, avaa korvamme kuulemaan sinun puhettasi sanasi kautta. Kiitos, että siunaat yhteisen hetkemme. Seuraavaksi toivon sävel laulaa laulun Turvissa taivaan. Laulun jälkeen seurakuntamme pastori Tommi Suompää puhuu ja johdattaa loppurukoukseen. Pastorin puheen ja rukouksen jälkeen laulamme puolisoni Pertun kanssa Petri Laaksosen laulun Kevätpurojen solinaa. Meitä säästää Soile Salminen. on ja rauhaa, Hyvän ystävän saaminen on suurta lahjaa. Olet varmasti samaa mieltä kanssani. Hyvän ystävän seurassa viihtyy ja on hienoa oppia tuntemaan, millainen hän on ja mitä hän ajattelee asioista. Hyvä ystävä ei hylkää eikä jätä meitä, vaikka me emme aina olisi hyvällä päällä, tai olisimme epäonnistuneet jossakin asiassa. Hyvä ystävä on myös sellainen, joka antaa rehellistä palautetta, jos hän näkee, että elämässämme on asioita, että ne on menossa niin kuin väärään suuntaan, ollaan luisumassa raiteiltamme. Hän ajattelee aina meidän parasta. Saako pyhä henki olla meille tällainen? Hyvä ystävä. Hän haluaisi olla sitä meille, jokaiselle, sinullekin, minullekin. Saatamme ajatella, että haluamme oppia lisää kyllä taivaan isästä ja hänen pojastaan, Jeesuksesta, Kristuksesta. Mutta Jumalan kolmannella persoonalla, pyhällä hengellä, ei ole asiaa meidän tontillemme. Haluan paljastaa sinulle nyt yhden suuren tosiasian, että et voi oikeasti oppia tuntemaan syvällisesti isää ja poikaa, jos et halua oppia tuntemaan hänen kolmatta persoonaansa pyhää henkeä. Ja jos et halua ottaa kaikkea sitä hyvää vastaan, mitä pyhä henki haluaisi elämäämme antaa toimivan ja elävän jumalasuhteen kannalta on suorastaan ratkaisevaa. Haluammeko me täyttyä pyhällä hengellä niin, että puhumme myös kielillä, kuten Raamattu meille kertoo? Vai rajaammeko me sitä, mitä Jumala voi ja saa meille antaa? Luotammeko ja ymmärrämmekö me, että kaikki se, mitä Jumalamme haluaisi meille antaa, on ehdottomasti hyvää ja äärimmäisen tarpeellista ja vastaanottamisen arvoista. Kun puhumme pyhän hengen kasteen vastaanottamisesta ensimmäistä kertaa pyhällä hengellä täyttymisestä, niin on tärkeää päästä jyvälle tietyistä asioista. Ensinnäkin pyhän hengen kaste on saatavissa, jos olemme uskossa. Jos emme ole koskaan tosissamme katuneet syntejämme ja tehneet parannusta ne anteeksi saatuamme, niin pyhän hengen kasteen anominen voi olla hieman työlästä ja turhauttavaa. Homma ei silloin yksinkertaisesti toimi. Me emme voi loikata uskoon tulemisen yli. Mutta jos olemme pyytäneet syntejämme anteeksi ja sitä, että Jeesus Kristus tulisi elämämme Herraksi, niin en näe mitään estettä anoa pyhällä hengellä täyttymistä. Uskon tulon yhteydessä isä ja poika ja pyhä henki muuttaa sisimpäämme asumaan. Mutta on tärkeää ymmärtää, että pyhästä hengestä syntyminen ei kuitenkaan ole sama asia kuin pyhän hengen kaste, joka on luvattu uskossa oleville, jotka sitä anovat. Pyydetään uskossa sitä, että isä täyttää lupauksensa pyhän hengen kasteesta. Luukaan evankeliumissa luvussa 11 jakeissa, jakeesta 9 jakeeseen 13 on kirjoitettu. Niinpä minä sanon teille, Anokaa, niin teille annetaan. Etsikää, niin te löydätte. Kolkuttakaa, niin teille avataan. Sillä jokainen anova saa. Etsivä löytää ja kolkuttavalle avataan. Kuka teistä on sellainen isä, joka pojan pyytäessä kalaa, antaa hänelle kalan sijasta käärmeen? Tai hänen pyytäessään munaa, antaa hänelle skorpioni? Jos siis te, jotka olette pahoja, osaatte antaa lapsillenne hyviä lahjoja, kuinka paljon enemmän taivaallinen isä antaa pyhän hengen niille, jotka sitä häneltä anovat. Jokainen hellittämättömästi ja periksi antamattomasti anova uskova saa pyhän hengen lahjan. Joka ei ole verrattavissa mihinkään tämän telluksen keskellä. Jotakin sellaista, jotakin niin suurta, jotakin niin ihanaa on tarjolla. Eli jos olet uskossa, haluat täyttyä pyhällä hengellä ja anot sitä, niin siinä on se resepti, millä edetään. Eräs ystäväni odotti, 35 vuotta täyttyäkseen pyhällä hengellä. Hän oli nuoruudessaan ollut uskossa ja silloin oli sitten myös pyytänyt noissa nuoruuden vaiheissa, että hänkin saisi täyttyä pyhällä hengellä. Hän ei täyttynyt silloin nuoruudessaan, no sitten hänen elämänsä lähti ihan muille raiteille ja, ja uskonasiat sai jäädä. No sitten myöhemmin hän uudistui uskossaan ja ja jälleen tuli semmoinen Jumalan älkeä jano, että hänkin saisi täyttyä pyhällä hengellä ja saisi rukoilla kielillä. Ja olin myös hänen kanssaan konferenssissa, juhannuskonferenssissa jossakin rukousteltoissa. Yhdessä etsimme ja pyysimme, että Jeesus kastaisi pyhällä hengellään ystävääni. Lopulta sitten, kun yhdessä olimme kahden, rukoilemassa, niin se päivä kerran koitti. Ja saimme yhdessä riemuita siitä, että hänkin sai täyttyä pyhällä hengellä ja rukoilla kielillä, niin kuin raamattu meille opettaa. Se, että kaikki eivät täyty heti, ei ole merkki siitä, että Herramme ei olisi tahtonut täyttää meitä pyhällä hengellään. Sillä lupaus kuuluu, että jokainen anova saa. Apostolien teo toinen luku jakeesta 38 jakeeseen 39 siellä on kirjoitettu. Pietari vastasi, kääntykää ja ottakoon kukin teistä kasteen Jeesuksen Kristuksen nimeen syntienne anteeksi saamiseksi, niin te saatte pyhän hengen lahjan. Sillä teille tämä lupaus kuuluu ja teidän lapsillenne ja kaikille, jotka ovat kaukana, ketkä ikinä Herra meidän Jumalamme kutsuu. Lupaus pyhän lahjasta on annettu siis kaikille, ketkä ikinä Herra meidän Jumalamme kutsuu. Aivan mahtava uutinen, jokaiselle uskovalle. Halleluja. Meidän turmeltunut luontomme ja epäuskon kanssa kamppaileva sydämemme voi kyllä aiheuttaa hieman mutkia ja lukkoja sisimmässämme, mutta Jumala näkee onneksi meidän sisimpäämme, onko meillä halua ja kaipausta päästä häntä lähemmäksi ja osalliseksi kaikesta, mitä hän haluaa meille antaa. Koen sanoa sinulle, joka olet hävennyt ja arkailut käyttää Jumalan sinulle antamia mittaamattoman arvokkaita lahjoja. Jumalan valtakunta on lasten kaltaisten. Älä tyydy enää kuivaan ja tyhjään hengelliseen elämään. Olet aarteiden keskellä. Käytä niitä. Kun täytymme pyhällä hengellä, voimme tuntea sen fysiikassamme, olemuksessamme. Pyhän hengen kasteessa Jumalan pyhän hengen virta voi vaikuttaa moninaisesti. Joku on kuvailut asiaa niin kuin taivaallinen virta, nousisi vatsasta kohti kurkkuamme ja suutamme, saaden aikaan tulvan, joka tulee ulos kielillä puhumisena. Johanneksen evankeliumissa luvussa 8, jakeesta 37, jakeeseen 39 on kirjoitettu. Juhlan viimeisenä suurena päivänä Jeesus nousi seisomaan ja huusi, jos jonkun on jano, tulkoon minun luokseni ja juokoon. Joka uskoo minun niin kuin raamatussa sanotaan, hänen sisimmästään juoksevat elävän veden virrat. Ja tämän hän sanoi hengestä, jonka häneen uskovat tulisivat saamaan. Sillä henki ei ollut vielä tullut, koska Jeesusta ei ollut vielä kirkastettu. Kokemukset voivat olla erilaisia. Oleellista on se, että meillä on jano. Meillä on Jumalan nälkä ja jano. Meillä on Jumalan lapsina oikeus pyytää taivaallista varustusta elämäämme varten. Jeesus pyhällä hengellä kastaja on kyllä halukas omansa hengellä kastamaan. Johannes kasteja sanookin Herraamme Jeesukseen liittyen ja viitaten. Matteuksen evankeliumi luku 3, jae 11. Minä kastan teidät vedessä parannukseen, mutta minun jälkeeni tulee toinen, joka on minua väkevämpi. Minä en kelpaa edes kantamaan hänen kenkiään. Hän kastaa teidät pyhässä hengessä ja tulessa. Neljänneksi, pyhän hengen kaste ei ole järjettömyyttä vaikka me emme sitä pystyisi tyhjentävästi selittämäänkään. Olen joskus rukoillut kielillä Venäjää niin, että vieressä oleva ystävä on sen ymmärtänyt. Itse en osaa kuin pari sanaa Venäjää, venäjäksi, enkä tiennyt siis mitä kielillä rukoilin. Etelä-Amerikassa on rukoiltu myös kielillä suomeksi. Ja siellä on ollut varmaan mahtava jonkun lähetin kuunnella, kun joku rukoilee kielillä suomeksi. Mahtavaa. Niin, on parempi olla arvostelematta Jumalan työtä, vaikkei kaikkea ymmärtäisikään. Kaikki, kaikki, mitä isä on meille varannut, on siis hyvää ja vastaanottamisen arvoista. Eikä meidän tarvitse pelätä, että pyhän hengen kasteessa me saisimme jotakin outoa tai epämääräistä kaikki se, mitä Jumala haluaa meille antaa, se on todella hyvää, todella upeaa. Kaikki se suuret, ne suuret lahjat, mitä Jumala meille antaa. Outoa ja epämääräistä löytyy kyllä sitten vastaleirimme, vihollisemme kattiloista. Pyhän hengen kaste ei ole mikään järjetön kokemus, vaan lahja. Pyhän hengen kasteessa Henkilö, joka saa kasteen, on se, joka puhuu. Yksilö käyttää omia huuliaan, kieltään ja hengitystään. Luotetaan siihen, että pyhä henki antaa kyllä sanat. Apostolien teot toinen luku jae neljä. Ja he täytyivät kaikki pyhällä hengellä ja alkoivat puhua muilla kielillä sen mukaan, mitä henki antoi heille puhuttavaksi. Mutta Jumala ei tule ottamaan meidän kielestämme kiinni ja heiluttele sitä sinun puolestasi. On tärkeää ymmärtää, että Jumala ja ihminen ovat tässä yhteistyössä. Jumala haluaa täyttää hengellään, mutta meidän tulee alkaa puhumaan. Pyhä henki ei tule suorittamaan sitä puhumista. Ihmiset puhuvat, kun pyhä henki antaa heille kielet. Me emme siis voi odottaa, että Jumala tekee kaiken. Derek Prince, jo edesmennyt sananopettaja, sanoi eräälle 25 vuotta pyhän kastetta odottaneelle, joka odotti, että Jumala tulisi tekemään kaiken, että silloin saat odotella lopun ikäsi. Ennen helluntaipäivän pyhän hengen vuodatusta opetuslapset odottivat Jeesuksen lupauksen täyttymistä. Sen jälkeen ei enää ole tarvinnut jäädä odottamaan. Lahja on tarjolla niille, jotka tahtovat sen saada. Muistan hyvin, kun olin joskus uskoni alkuvuosina eh, kerran erään ystäväni kanssa erässä tilaisuudessa, jossa hänen puolestaan rukoiltiin Pyhän Hengen kastetta. Rukoilija kertoi pyhän hengen voimakkaasta läsnäolosta tuossa hetkessä, kuinka Herramme tahtoisi täyttää hänet pyhällä hengellään, mutta tämä ystäväni rukoiltava ei ollut vielä valmis vastaanottajaksi. Meidän tulee avata sisimpämme pyhän hengen kasteelle. Eikä unohdeta anoessamme pyhän hengen täyteyttä, me emme ano vain hengellisiä kokemuksia vaan sen kautta meidän suhteemme Jumalaamme syvenee. Pyhän hengen kaste syventää rakkauttamme mestariamme Jeesusta kohtaan, kun meihin vuodatetaan Jumalan rakkautta Pyhän hengen kautta. Katsotaan nyt jotakin käytännöllisiä ohjeita. Lähestytään Pyhällä hengellä kastajaa Jeesusta kiittäen. Eikä vaan mielessä, vaan voi ihan ääneen kiittää tästä ihmeellisestä lahjasta. Lupaus on annettu, että jokainen anova saa, joten voimme kiittää jo lahjasta. Odotetaan kielillä puhumista. Jokainen, joka täyttyi pyhällä hengellä raamatussa, puhui kielillä. Älä epäile hetkeäkään, ettetkö tulisi puhumaan toisella kielellä. Pyydä Herraltamme, että epäusko väistyisi ja Herramme antama usko saisi täyttää sinut, että lahja kuuluu myös sinulle. Niin, mutta kun minä en ole tarpeeksi pyhittynyt elämässäni, onko pyhän hengen kaste ansaittavissa meidän kenenkään kohdalla? Ei, ei, ei ja vielä kerran ei. Me voimme saada pyhän kasteen siis vain armoon perustuen. Eli ansioajattelu pitää ampua heti alas, jos se nostaa päätään. Me kaikki olemme raadollisia ja vajavaisia, jokainen meistä. Muistan, kun kerran rukoilin erään nuoren äh, uskossaan vielä perin horjuvalta näyttävän miehen puolesta sitä, että hän täyttyisi pyhällä hengellä. Hänen elämässään oli selvästi asioita, joiden kohdalla hänen oli syytä etsiä apua Herraltaan. Tämä ei kuitenkaan ollut este sille, etteikö hän voinut täyttyä pyhällä hengellä. Eikö juuri heikko ja vajavainen ihminen tarvitse tätä lahjaa? Uskalla puhua sitä, mitä pyhähenki sinulle puhuttavaksi sitten antaa. Kun pyhähenki valtaa meidät. Annetaan tilaa sille, ettei me puhu omalla äidinkielellämme. Muistan, kun kerran rukoilin erään nuoremiehen puolesta, että Herramme täyttäisi hänet pyhällä hengellään. Hetken rukoiltua hän sanoi minulle selvästi Jumalan pyhän hengen koskettamana, että hän ei halua nyt siinä tilanteessa puhua ääneen kielillä, vaan hän lähtee kotiinsa, jossa hän avaisi suunsa kukaan ei voi puhua kahta kieltä samaan aikaan. Näinhän se menee. Ei pelätä siis tutun jättämistä saadaksemme tuntemattoman. Ylistetään Jumalaa syvimmällä olemuksellamme huulet valmiina puhumaan, kun sanat tulevat. Vastaanotetaan pyhä henki. Tämä on meidän osuutemme. Me voimme siis uskossa jo kiittää Herraamme lahjasta, joka on hänen, jonka hän on omilleen luvannut, vaikka me emme olisi vielä täyttyneetkään hänen hengellään. Uskoon tultuamme pyhähenki tuli jo sisimpäämme asumaan, joten hän ei ole siis meistä kaukana. Jos mielemme nousee meille outoja sanoja, niin puhutaan ne. Ei odoteta, että pyhä henki puhuu ne puolestamme. Pyhä henki ei tule puhumaan niitä puolestamme. Helluntaina, kun 120 Jeesuksen omaa täytettiin pyhällä hengellä, pyhä henki antoi sanat ja he puhuivat. Emme koskaan tule puhumaan kielillä, jos odotamme, että pyhä henki laittaa meidät johonkin transsitilaan ja tekee kaiken puolestamme. Se tulee olemaan meidän suumme, meidän kielemme, meidän äänemme, mutta häneen antamat sanat. Jos huulemme ja kielemme rupeavat värisemään ja tärisemään, pyhä henki yrittää saada meidät puhumaan. Emme ehkä saata kuulla sanoja mielessämme, mutta sillä hetkellä, kun päätämme antautua pyhälle hengelle, hän auttaa meitä. Uskon on saatava ote. Luotetaan lahjan antajan haluun täyttää meidät pyhällä hengellä. Se on uskon askel, mutta Herra tulee kunnioittamaan uskoa, jota osoitat. Joskus me voimme kyllä olla niin lukossa, että Herra avaa asian meille yllättävälläkin tavalla. Kerrotaan myös erästä miehestä, joka oli väsynyt rukoilemaan. Pyhän Hengen kastetta ja niinpä hän sitten kiusaantuneena ja, ja vähän turhautuneena päätti kerran avata suunsa tuollaisessa hetkessä, kun rukoiltiin juuri ystävien puolesta, jotka etsivät tätä Pyhän Hengen täyteyttä. Niin hän, hän päätti, että nyt hän avaa suunsa ja puhuu sijaan saksaa. Hän ei jaksa enää yrittää ja hän uskalsi avata suunsa. Ja, ja tuossa tilaisuudessa kun tämä luuli tämä ystävä puhuvansa sijaan Saksaa, niin siinä tilaisuudessa oli kiinalaisia ystäviä, jotka saivat omalla äidin kielellään sanoman Jumalalta. Eli alkoi tapahtumaan, kun tämä mies uskalsi avata suunsa. Eli näin se menee. Puhutaan kielillä, oli tavuja sitten vähän tai paljon. Eräs raamatuopiston kurssitoverini, hän, hän kertoi, että hän toisti vain muutamaa tavua, mutta ei hän sen tähden luopunut kielillä rukoilemisestaan. Älkäämme välittäkö siitä, että alussa saattaa siis tulla pelkkiä pelkkä muutama tavu. Lisää tulee perässä. Jatketaan yhteistyötä pyhän hengen kanssa. Ei pelätä suumme ja kielemme liikkumista. Sitten puhutaan, vaikka se ei kuulostaisi kieleltä meille. On monia kieliä ja murteita, jotka eivät meistä kuulosta oikeilta, mutta se johtuu siitä, että me emme tunne kaikkia kieliä ja murteita. Eräs naksuttelija aiheutti seurakunnassa hymyilyä, kun hän, hän naksutteli. Ja, ja, sai aikaan varmasti monia, monia naurahduksiakin. Mutta sitten eräänä päivänä tuli eräästä heimosta Afrikasta ystävä tuohon tilaisuuteen, tuon seurakunnan tilaisuuteen ja sai oman heimonsa metsästyskielellä sanomaan Jumalalta ja tämän naksuttelun kautta. Eli se hauskaltakin kuulostava naksuttelu voi olla oikeasti ihan ymmärrettävää kieltä. Hengellä täyttyminen ei riipu meidän kyvystämme ymmärtää kieltä, jota tulemme puhumaan. Se on osoitus tottelevaisuudestamme pyhän hengen johdatukselle. Ja muistan, kun itsellekin, kun tulin uskoon, niin samassa sain täyttyä pyhällä hengellä, ymmärtämättä mitään pyhän hengen täyteydestä ja näistä asioista, mutta oli valtavaa kokea se, kun kaikki moska lähti mun sydämestä ja tilalle tuli Jumalan pyhän hengen varmuus, olen Jumalan lapsi. Ja sain rukoilla kielillä, ymmärtämättä todellakaan, mistä on edes kyse. Mutta tiesin, että valtavaa ihanaa, olen Jumalan lapsia, olen valmis ottamaan kaiken sen vastaan, mitä Jumala haluaa minun elämäni antaa. No sitten meni siitä vähän eteenpäin, niin sitten rupesin vähän epäröimään, että että onko tämä nyt sitten varmasti oikeata puhuttua kieltä ja onko tämä sian saksaa ja, ja rupesin vähän epäilemään ja epäröimään. Mutta sitten Raamatopistola eräs sanoi minulle, että älä sinä Tommi pidä huolta siitä ollenkaan, että siitä sinun kielellä rukouksen, että onko se oikeata kieltä vai eikö se ole. kyllä Jumala siitä pitää huolta, että puhu sinä vaan kielillä. Jotenkin se vapautti minua, että no niin, ei minun tarvitse tätä nyt stressata, että onko tämä nyt varmasti joku puhuttu kieli. Ja niin sitten vapauduin ja olen sen jälkeen saanut rukoilla säännöllisesti kielillä. Ja kiitos Herralle tästä lahjasta, todellakin minunkin puoleltani. Mitä enemmän varaamme aikaa puhuaksemme kielillä, sitä parempi. Paavalikin käytti kiellä rukouksen lahjansa käyttöön aikaa runsaasti. Jopa niin paljon, että hän saattoi sanoa ensimmäisessä korintolaiskirjeessään luvussa 14 jakeessa 18. Minä kiitän Jumalaa, että puhun kielillä jopa enemmän kuin kukaan teistä. Hmm. Jos Paavali sanoo näin, aika mielenkiintoista, että tällä täytyy olla tällä lahjalla olla suuri merkitys. Jatketaan kielillä rukoilemista päivittäin. Se vahvistaa hengellistä kasvuamme ja kehitystämme. Hengessä rukoileminen siis rakentaa yksilöä ja on Jumalan tahdon mukaista. Siellä ensimmäisessä korintolaiskirjassa luku 14, jakeen 4 alussa sanotaan, kielillä puhuva rakentaa itseään. Paavali kirjoittaa pyhän hengen johtamana myös seuraavat sanat. Ensimmäinen korintolaiskirja luku 14, jakeen 5 alussa. Tahtoisin teidän kaikkien puhuvan kielillä. Voimmeko me siis sanoa, että se olisi se ja sama, saanko pyhän hengen kastetta, saanko puhua kielillä vai en? Lahjan täytyy olla myös kaikille uskoville tarjolla, koska Paavali sanoo myös ensimmäisessä korintolaiskirjeessä luvussa 14, jakeessa 15. Mitä siis tehdä? Minun on rukoiltava hengelläni, mutta myös ymmärrykselläni. Minun tulee laulaa kiitosta hengelläni, mutta myös ymmärrykselläni. Pyhän engen kasteen jälkeen meille avautuu ovi myös Jumalan muiden armolahjojen mittaamattoman arvokkaaseen maailmaan. Ei suostuta enää jäämään sen ulkopuolelle. Aamen. Rukoillaan. Rakas Jeesus, kiitos, että sinä haluat täyttää meitä pyhällä hengellä. Kiitos, että Avaat oikein sydämeemme sellaisen nälän ja janon. Ja, ja, ja myös niiden ystävien kohdalla, jotka eivät vielä sinua herrana tunne, niin anna heille myös halu antaa luovuttaa koko elämänsä sinun käsisi. Että he pyytäisivät syntejään anteeksi ja, ja, ja haluaisivat, että sinä tulet elämän herraksi. Ja kiitos Herra, että sen jälkeen me kaikki saadaan lähestyä sinua suurta Jumalaa. Suurta auttajaa, suurta pyhällä hengellä kastajaa. Kiitos Jeesus siitä, että tahdot todella kastaa meitä pyhällä hengellä. Me kiitämme tästä helluntai todellisuudesta tänä helluntai päivänä, että edelleen sinä Jeesus olet pyhällä hengellä kastaja ja tahdot täyttää pyhällä hengellä jokaisen, joka anoo, joka haluaa täyttyä pyhällä hengellä. Aamen. Ole siunattu.